Morjesta täältä saunasta ja katsotaanpas tämmönen projekti, kun tässä rupesin lämmittämään yksi päivä saunaa ja ihmettelin, että kun valo näkyy tuolta kiukaan takaa, niin sieltähän nyt ei käytännössä saisi näkyä sitä valoa, niin siellä on tommonen ongelma, että se on palannut puhki. Joo, tää on tämmönen kuin Helo Ole 16 kilowattinen vanha palvelija ja tää on 17 vuotta tässä kohti ollut ja palvellut ja nyt se siitä lähtee. Tässä on sitten tämä meidän tuleva kiuas ja se on Narbi 16 Black. Ja tässä on nuohousluukku tuossa. Ja tässä sanottiin, että tämä kiukaan laki, tämä laki plot on 10 millistä tuo. Ja kyllä se niin painava onkin, että varmaan onkin. Ja sitten tässä on ylähormin paikka. Ei se lähde auki, mutta tossa on se, mutta me laitetaan se tänne. Taakse, tänne ne. Tuosta otetaan. Se on 120 tämä lähtö. Ja siihen tulee sitten Jeremiaksen savupelti. Koskapa mulla on siinä samassa hormissa toinenkin tulisia. Se laki vaatii kuulemma semmosia. Ja tässä on tätä. Tämä luukku ja tää on se jämyn oloinen tässä ja tuommoinen saa sitten sisältä tämmönen. Siinä on ihan jytäkän kokoinen harina ja siinä on tuhkaluukku. Säätöjalat tuolta löytyy vielä. Saa 2-3 senttiä säädellä sitä, mutta tökätään tulet siihen ja poltellaan nuo rasvat pois. No sytkätään nyt tää. Mene harakoille meidän lämmöt. Joo vai. Rupes henkä käymään täältä pöntöstä. No juu, se saa siinä pari pientä pesällistä lämmetä, niin palaa noin rasvat poikkeen ja sitten se masennetaan tonne vanhan tilalle. Siis kova jätkähän olisi tuosta ottanut tuon vaipa irti. Mistä se lähtee, eikä popparilla tuolta jostain. Mistä se on? Tästä lähtee popnilit ja nostaa tuon kuoren pois. Olisi hitsannut tuonne taakse lätkämommin ja päästän tämän eläkkeelle tästä. No niin, tuon verran siitä lähti jo maalia poikkeen sitä, kun se lämpäsi. Ja enimmät kärryt siitä lähti ja nyt mä rupean sinne latoamaan kiviä pikkuhiljaa. Sinne pohjalle niitä isoja tuonne välikköön ja tähän pystyyn niitä ja sitten tähän päälle. Nyt mä ne on kivet siihen ladottu ja tässä on keraamisia kiviä pikkusen tuossa pinnassa. Mä tulleen harvaksi ja laitoin niitä, että pehmentäisi vielä noita löylyjä. Siellä on puut ja sytyt, niin pannaanpas sytyttäen tämä uusi kiuas ja kokeillaan, että tuleeko hyvät löylyt. Niin, semmonen juttu.
No niin, siinä se narvi nyt ollut kölöttä. Se on lämmittänyt tämän saunan ja 70. Kokeillaan peruuttaa, että minkälaiset löylyt siitä lähtee. No niin, Oho. Nyt meni vähän huululiin. Mutta juu, on pehmeet löydetty. Tästä mäpä samalla aasinsiltana sitten kaikille katsojille siellä toivottelen oikein hyvää joulua. Kiitoksia kun katselit tämän videon ja nähdään taas. Heippa!